Katso, miten vipuvoima vaikuttaa ja strategian käännös tapahtuu. Strategia toteutuu tavoitteiden kautta, mutta jos tavoitteita on liikaa, vaarana on, että strategia ei toteudu. Toimintasuunnitelmissa näkee usein tavoitteiden ja mittareiden toiveiden tynnyrin, joka johtaa ähkyyn ja strategian toimeenpanon tukahtumiseen. Etsi OnePagerista tähtitavoitteet. Mitkä ovat tavoitteista ne tärkeimmät 20 prosenttia, joissa on suurin vipuvaikutus? Mitkä johtavat parhaaseen tulokseen? Mitkä ovat strategian kannalta ratkaisevia? Panosta tähtitavoitteiden ketjuttamiseen kaikille tasoille. Ketjuun ei saa tulla heikkoja lenkkejä eikä vipu saa heikentyä. Kasvata tavoitepuuhun vahva runko. Se taipuu, mutta ei katkea. Muista tavoitteiden vipuvoima strategian toimeenpanossa.